Sanoppa isälle päivä. Se on päivä, isä. Sanoppa päivä. Et sano. No. Tämä on remonttimiehet käyjä tässä. Ja tänään tehdään useampi päivä tähän remonttia. Ja Doosani taas. Doosani sanoi, nyt pääsi semmoinen tapahtuma, että siinä on insinööri tehnyt. Tuppas tänne, kominkin vaivaan. Insinööri tehnyt jonkunlaisen ratkaisevan virheen, tai sitten metallin laatu on ollut väärä, että tässä meni semmoinen paikka rikki, mikä ei saa mennä rikki ikinä. Ja nyt se aiheuttaa sen, että kun tuo ylärunko tuolla joudutaan korjaamaan, joudutaan kaikki purkamaan ja siivoamaan tämä ylä- ja alavaunu, kaikki kopialustat, kaikki palava pois sieltä. Järkyttävä homma, aivan järkyttävä, likainenkin tuntuisi vähän olevan. Tuppas tänne, niin mä näytän sulle vaimon. Tän on omin tie. I'm taking my hand. You have to climb in this upside. Okay. Yeah. Komin there. Where? Sä oot yksin lähtenyt pyöräille. No niin. I put in this one. Joo. You can go. No niin, nyt voit astua sinne. Mä en pysty tukea antamaan. Niin. Mennäpä sinne päälle. Komin teemme. No niin, nyt on päässyt käymään nää. Näytäpäs tuonne, Sarahi. Kuvaa oikein tarkkaan tuonne, mikä on alennut tuolla. It's a bit dark. Niin. Okay. Niin. Which one? Tää. This is what is broken. Oho. Tämä nyt kun tämä kone on tehty, niin tässä nyt on tullut ihan oikein totaalinen moka nyt, että joko tuo rauta on vääränlaista, että sitten se on liian ohuessa tehty ja se nyt ei saa mennä tuosta poikki. Ja jokainen varmaan arvaa nyt kun ruvetaan hitsaamaan tuonne, niin tämä on palavaa öljyä kaikkia täynnä ja vaativa homma tämä on. Ja toisaalta pitäisi koppi ottaa pois, mutta se on taas niin iso töinen projekti kanssa, että se on pakko yrittää korjata tässä. Minä olen tämän aamupäivän siivonut nyt tätä konetta ja olen varmaan tässä vielä menneet toinenkin päivään niin kuin päästään mitään tekemään. Se on niin herkkää syttymään tulla kaikki. Siellä ei tarvitse olla kuin ihan jotain kuivaa pölyä vähän, niin se lähtee. Ja sitten se tekee niin äkkiä vahingot. Siellä on johonsarjoja, semmoisia johonsarjoja, että jos se pääsee pikkusen sulamaan joku johtosarja, niin se on kymppitonnin remontti sitten. Että se on niin vaativa projektia. Ja tämä on ihme, että mä olen aikaisemmin korjannut nämä laajat, nämä on tehty ihan tämmöisestä, voin sanoa melkein, että peltirauhasta, että joka on tämän koneen suunnitellut ja rakentanut, niin se nyt ei ole oikein tainnut ymmärtää, mitä on ollut tekemässä. Että harmittaa välillä, kun tämä olisi tämä konehomma niin yksinkertaista ja helppoa ja mukavaa, kun se kone rakennettaisiin kunnolla, että se ei mene niin kuin rikki. Ainahan joku letku menee tietenkin, mutta niitäkin voidaan estää, että ne voitaisiin tehdä suuri osa eri lailla kuin mitä ne on nykyään tehty ja paksummalla letkulla sitten ja siitä voisi sitten maksaa vähän isomman hinnankin sitä kaivinkoneesta, että sen kanssa ei tarvitsisi pelaatua. Että nämä on harmillisia tämmöiset viikon projektit, kun vielä työmies sitten joutuu olemaan tuolla ilman hommia ja sillekin pitäisi jonkunlainen palkka maksaa sitten, niin tämä on enemmän kuin harmillisia. Itse asiassa tällaisessa koneessa, niin kun mä ostin tämän uutena, niin puolen vuoden päästä tästä kaivun varrasta rupesi tippumaan maalit levyinen irti. Että mä sitten otin tuolla ja itse maalasin, korjasin tuon viimeisen puomin aukasin ja aukasin tuolta ja vaihdossa oli kunnon rautaa ja tein ristikkorakennelman siis sisällä, että se ei mene enää rikki, mutta kaikki muu tässä näkyy olevan tämmöistä, että tiedän minä päivänä mikä menee rikki. Mutta semmoiseen positiiviseen asiaan, nyt mennäänpä vähän kuule, niin onpa kaunis sää, onpa tosi kaunis sää, että ei remonttisää enää voi olla ja sitten kun mulla on kaunis vaimo ja kaunis lapsi, mukava lapsi, hymyilevä lapsi. Mä siinä mielessä voin valittaa, että jos olisin poikamies ja
sun poikamies ja jos näytä, niin kyllä saattaisi tulla semmoisia aika äkäisiä ajatuksia. Että onneksi mulla on tämä elämä muuten balanssissa, niin mehän tässä selvittään tässäkin projektista. Ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja hyvää kesän jatkoa. No niin.